vähän kiinni. Onks siinä? On valmis. Okei. Nopeet ohjeet. Päästä tonne ylös. Käydään korjo oikeaan suuntaan. Ja sitten päästään tästä irti. Sitten lasketaan lähtölaskenta. 3, 2, 1, mene. Sen jälkeen lähdet kaatuu siitä, vaikka laitat kädet sivulle ja kaadut takaperin. Voit vähän katsella niinku varpaita tälleen, sitten käännät päätä näin suoraan, koska silloin sä vedät niinku vähän kääntää bäkkäriin ja me ei haluta nyt mouttia vai vaan pääkki. Se on kuitenkin vähän aikaa tippunut. Kaadut, vähän voit aluksi katella varpaita ja käännät pää vaan. Sitten sulla on niitä pomppuja, et pomppaat takas ylöspäin. Jos niitä aikana tulee köysi lähelle tai näet köyden, niin älä ota sit kiinni vaan suojaa, että sulla on kypärä, niin ei mitään hätää. Voit vähän suojata kasvoja. Jotta ei lävähdä se köysi. Ja sitten ei saa ottaa kiinni. Laittaa sen maisemman pyörähdyksen vielä. Joo. Raumaa täältäkin. Vesitelle näkyy, kämppä näkyy. Näkyy vähän satamaakin. Näytetään videolla sitäkin. Alkaako sulla valmista? Alkaa. Ota kädet vaikka tästä näistä kiinni. No niin, nyt saat vapaa. Sitten. Lähtölaskenta. 3, 2, 1, mene. Vittu siistiä.